Muinoin pohjoisten kansojen keskuudessa uskottiin, että eteläisessä taivaanrannassa oli aukko, lintujen portti. Tuon portin kautta linnut syksyisin pääsivät maanpiirin äärimmäisellä reunalla sijaitsevaan, yltäkylläiseen ja lämpimään maahan. Maahan, jota kutsuttiin lintukodoksi. Vaikka pohjoisessa eläneiden metsästäjäkansojen maailma loppui taivaanrantaan, heidän kuvitelmansa lintukodosta sopii hyvin Afrikkaan. Afrikan ihanteellisissa olosuhteissa on miljoonien vuosien kuluessa kehittynyt hämmästyttävän rikas ja monimuotoinen eläinlajisto. Pelkästään suurikokoisiksi luokiteltavia nisäkkäitä elää Afrikan luonnossa 90 eri lajia. Afrikan avoimilla savannialueilla laiduntavat lukuisat ruohoa ravintonaan käyttävät lajit. Heinikon suojissa laumoja seuraavat saalista vaanivat suuret kissapedot. Kaikkialla ilman täyttää lintujen katkeamaton sirkutus. Täällä voi tavata myös erään meille hyvin tutun linnun. Haarapääsky on aina ollut osa Afrikan luontoa.